terve teille taas ja nyt sitten meillä on suusvideo vuorossa ja nyt taas niinku pitkästä aikaa tämmönen unboxausvideo. Otetaan sitä vähän suurempia pöviä pois. Näin, voidaan kehoa aloittaa. Nyt unboxausvideo. Näin. Video. Ja tässähän nyt mä tiedänkin mitä täällä veikkaan täällä saattaa olla. Jos onko täällä se, niin täällä pitää tietää mitä täällä ehkä on. Ja täällä voi olla se yksi tuote. Ja näin. Avataan täältä ensimmäisenä nämä. Tuossa nää poikkeaa niin kuin näin. Noin. Täältäkin. Noin. Ja täällä vielä jotain. Mitä täällä? Oottakaas nyt hetki, mä koitan selvittää tätä prosessia. Ei tästä. Täältä päästään. Siis täällä päässä on vielä. Ai niin, mutta ottaako mä hänen puhelimen teille, mä voin muuten näyttää teille ihan kokonaan. Ei kestä kauan, mä oon tullut nopein. Ei kun edellisessäkin videoissa. Ai nopeasti kävin täällä taas. Ei, tässä on puhelin. Mä entinen tämmönen. Ja nykyinen tämmönen suojakuoli tässä. Näin. Näin täällä. Normaali. Tai sitten tämä, mitä mä oon käyttänyt siitä. Mut siis. Mä en tiedä, mikä tää on tästä. Niin kuin sen tästä. Tässä. Ja, mut sitten, nyt mulla on täällä uusi suojakuoli. Täällä lukee tän Giant Boss Smart Pocket Boy Surface. Joo. Ja täältä pitäisi tulla, täällä ilmeisesti on tämmönen puhelimen suojakuori ja iPhoneille oleva suojakuori, jossa on sitten niinku vara-akku. Että tää kääntää, kun sä lataat tämän puhelimen, tätä akku kuorikorissa on itsensä tämmönen liitin, että se menee tähän. Sekä sitten siellä ulostuloliitin jouvalla, kun se on laturi. Ja kun sä lataat sitä, niin se lataa ensin tämän niin kuin suojakuoren täyteen. Virtaa, sitten suojakuoren täynnä virtaa. Sielläkin sitä lataa tämän puhelimen täyteen virtaa. Sitten se niin kuin samalla on täynnä. Tää lataa yhtä aikaa molempia oikeastaan. Ja sitten kun tää suojakuorin akku on täynnä ja puhelimen akku on täynnä, niin sitten se voi ottaa irti sen ja sitten molemmissa on virtaa. Ja sit sä käytät ensin tätä normaalia, käytät sit sä sammutat tän akkuun tästä ja käytät ensin tätä puhelimen omaa akkua käytät. Ja sit kun siitä puhelimen omasta akusta loppuu virta,
niin, tai vähän ennen kuin se loppuu tästä omasta akusta, huomaat, että ei enää kauheasti riitä, niin sit sä voit painaa tämän suojakuoron akun päälle, niin sit sä voit keittää sitä virtaa. Ja tässä näkyy, sillä on kaksi palkkia, että paljonko puhelimessa virtaa ja paljonko on tässä niinku suojakuoron akussa virtaa, ja sitten kumpaa käytetään. Sille, että tästä otetaan ensin. Tästä otetaan ensin tämä pois täältä. Otetaan tämä niinku pois. Tässä joku juttu. En tiedä. Voitaan käyttää ohjeet ihan tuohon. Tää on siis niin kun, sisälle tää ottaa virtaa 5,3 V-volttia viiva 0,8 A. Sit outputtii 5 volttia viiva 1 A. External battery case. Joo. Eli tämä niinku vetää tästä. En pois ai saata. Onpa tukeva. Mutta on se hyvä, siksi tukeva pitää olla, että pysyy sitten puhelin täällä. Tää laittaa tälleen tähän. Ei helvetis nyt. Toi tonne ja... Tällainen on kiinni, mut sitten... Tää se nyt pois. Mut nyt pois, että... Näin. Toi pois tästä nyt sitten. Sitten nää pois tänne. Sit laitetaan, otetaan tää täältä pois. Ja mä en tiedä paljon se virtaa nyt, mutta voitais laittaa. Sitä puhelin laitetaan tänne. Sisälle niinku näin. Ja tuolla, ai niin mä näytän niinku laitan. Tässä on tää puhelimen oma tänne, kun mihin laitetaan tämä. Noin toi tossa. Sitten tässä on semmoinen liitin kanssa, mikä se laitetaan sinne, ja tuolla on sitten sama latauspää tuossa. Ja sitten löytyy myös kuulokeliitännälle reikä ja kameralle reikä. Ja täällä on tää painike tälle varakuvalle. Tämä sitten laitetaan tänne näin tälleen, kun meillä on valmis näyttää. Näette, niin tosta antaa toi ja toi laitetaan tänne niinku näin. Sitten näette, tossa on toi tuolla. Minäs hiuksen, anteeksi. Tuolla on toi liitin, jos te näette tossa kohtaa, toi tossa menee tossa, ja sit tossa on toi, niin työnnetään, niin se menee tonne. Tässä mä näkisin. Näyttäisin teille, että tälle työnnetään, niin se menee tänne liittimeen kiinni. Ja sitten sen jälkeen laitetaan tämä tähän takaisin, näin sujautetaan. Eli mä laitan sen teille. Sujautetaan tää takaisin. Eli mä laitan kohdille, että mä laitan sitten toi ja toi noin. Nyt se on tässä, niin tää sitten sujautetaan takaisin alas. Et se menee kiinni. Tukevasti täällä kiinni. Noin. Ja sitten tätä voi käyttää tästä näin. Sitten se on tällainen.
netissä tässä on paremmat ohjeet näillä netissä, mulla on ohjeet täällä, että mistä se tapahtui mitäkin tällä. Mä testata nyt. Tästä toisesta noin. Kelasin tekee tänne. Olemassa, että onnistuu, laitan sen tälle. Noin. Nää pikkasen muuten paremmat nää napit kuin tuossa omassa. Sitten tuolta saadaan. Mykistys saadaan tosta. Tosta saadaan mykistys. Mykistys näin. Äänipuus tosta. Mykistys, eli tästä niinku äänittää. Näin. Eli tästä saadaan mykistys näin. Tämä on pieni juttu vielä. Upsu, taas voi tehdä. Tästä on pieni juttu. Otas tää tänne. Kiinni näin. Tää toi on ala-asennossa. Tää toikin ihan ala-asentoa sinne. Ala-asento, näin. Sitten laitetaan takaisin. On se siinä. Nyt saa. Dee dee dee.
57 virta, ota pois, kun tää 57 virta on niin tarvittu vielä. Ei jumala! Ja kohta voidaan laittaa vähän enemmän tietoa, eli mä otan ton pätkäsen tänne, niin sitten pääsen hypätä seuraavaan siihen kohtaan, kun mä kerron, että tänne enemmän virtaa, enemmän tätä juttua. Näin, elikkä näin. Joo. Näin, kiitos teille tästä ja ei muuta nähdään. Ensi video parissa taas.